Kato, pöydälle tuli kaapista. Ei tarkoita mitään. Mä toin vaan viiniä. I'm deliverer. Ilosaari alkaa nyt. Ollaan matkalla tuonne teltta-alueelle. Täällähän vähän tuota sataa vettä. Mitäs tää teltan pystytys? Niin joo. Pesö on saapunut Joensuun. Miettiliäks vetää? Ei tässä mitään. Aamu kruisa on ollut hoidettu. Mä pesin mun vittu hampaat. Ja tota... alkaa näyttää jo elämän makuiselta tää touhu. Nyt on meininki kyllä aika plus miinus nolla. Jäätävä meininki. Mä voin kerran, mä nukkunut puolitoista tuntia tänään. Ja eilen mä nukkunut 4 tuntia. Oliko niin sanottua REM-unta? Joo, oli, oli. Menin pois, tulin takas. Menin pois, menin jenkkeihin. Menin pois, tulin takas. Menin pois, olin jenkeissä. Olin jenkeissä. Mä soitti tuota biisiä Tokoirannas tos kesällä ja tuota niin... jotkut ohikulkijat pysähtyi sen kuuntelemaan ja tuli kysyä sille, että mitä vittua, että oletteko te Ilosaires viime vuonna? Joo, jees. Vähän autistinen olo. Joo, vähän autistinen olo. Ihan vitun kova. Ei mitään, viime yönä nukuttiin ja mentiin eteenpäin. Et on nussinut ketään? Nyt vähän sai. On, sitäkin on tullut. Sitäkin on tullut, mutta se ei ole pääasia täällä. Mikä on pääasia? Pääasia on Canyu Festival. Sama. Helvetin hyvä meininki. Keskitytään festareihin, nukuttiin, mentiin eteenpäin. Se on joukkue. Tää Ilosaari, tää on joukkue. Kyllä ehdottomasti joukkue. Ei mitään! Mikäs on? Kesäterveiset. Oi. Teikku perkeikka. Aivan mukavasti tässä lähdetään Amorfista kattoon ja kaverilla starttaisi 10. päivä viinaa putkeen. Kuka voittaa? No Oskari aina. Oskari huijaa. Niin se huijaa. On. Tässä on sellainen epäilys. 25, mieltä ja tykkään nukku pitkään. Eihän mä mun hymyn peitä. Aurinko ei paista riisu kasaan, kun se edes seisoo meitä. We are not gonna get killed. Leima sulle propsit. Yeah. All you those nasty regular dudes. Respect. Check up on the road. Come on. I'll be the best this time. Yo. Who the Onks mitään darraa? On vähän jo. Mites se on ilta mennyt? Ilta. Tää aamu. Söin viili ja pillimme. Mitäs tänään? Mietin saurinko on vähän korttunut, kun rupeekaan. Se festarialueelle. 7. Epoli ja 7. Joo. Mikäs siellä silloin tapahtuu? Siellä on se joku vitu. Se on kyllä eilen hyvä, kun se on vähän hämärä. Se balkanilainen torvi. Aa, se on vitu kova. Sitten mäkin aloin. Onks sun mitään vinkkejä, miten jaksaa koko viikonloppu niin aloittelevi, ketkä ei käy usein festivaaliin? Miten jaksat koko festivaaliin? Sen? Älkää tehkö niin kuin minä teen, vaan tehkää niin kuin minä sanon. Ottakaa vähän iisemmin. Mä sain tän just kätä. Mites tollaseen kuntoon pääsee ylipäätään? Voitko kertoa kaikki, mitä oot juonut niin kuin eilen? Viinipullo ja visu. Ja. Meni tossa alussa perkulla. En mä muista. Liikaa selkeästi. Onks univajetta? On univajettakin. Ei se mitään. Jatka. No mä jatkan. No, hyvä. Kiitos.
se on kotiin lähdön aika. Näin se taitaa olla, joo. Summa summarum. The love where you get a last couple day, it longer than the button bolt used for relay. Bubble up like a muckle, I'm away, fling away, Victoria's Secret lingerie. To how you wind the girl, them when they, I'm a little higher, I'm seeing that look away.